Joo, päivä. Siitä on kirjettä tullut tuossa, katsottavassa. Moro, Puttu, täällä kirjoittelee 15-vuotias poika Raahesta. Ajattelin pistää kirjeen mukana pari mun sitomaa liitsiä ja pari morria, joita teen tässä yksi päivä. Punainen liitsi on muuten pilkkimisen tehty, laitat siiman siitä päällä olevasta rinkulasta läpi. Oletko sitonut muuten muita kuin heittoperhoja ja tuleeko joskus perhokalastusvideot? PS olisi mukava, jos testaisit morreja videolla. VPS-videot on parhaat. Joo, kiitos kirjeestä. Ja siinä on nuor kaveri sitonut tämmösiä, ja kyllä perhokalastusvideota tullaan ensi kaatena sitten. Sitten, että sitä vartenhan minä ne hommasin ne vehkeet, että ensi kaudella sitten kunnolla pitää aloittamaan. Testalla näitä sitten, niin onpa terävä koukku, kun vie sormen pian kiinni. Niin testattaa näitä sitten, kun on pian sitten pilihille. Näin nikkästi. Se on hieno, että nuoret rakentelilla on tämmösiä. Tämmöiset harrastukset, ne on parhaita harrastuksia. Ja tosiaan, niin kyllä minäkin se on sitten muitakin kuin heittoperhoja tuossa, kunhan kerkiä. Ja löytyy kyllä vehkeet tuolta ja sitomistarvikkeet. Ja katsellaan niitä sitten jossain vaiheessa. Joo. Ilto vielä ja sitähän kyseltiin tosiaan, että tuossa ihmeteltiin, kun rakettia ostin, niin kyllähän ne on pääasiassa lapsille suunnattu, että siellä lapsia on muitakin lapsia kuin se vauva, että kaksi muutakin lasta, niin niillähän se on mieluissa touhua se rakettihomma. Ja monesti kysytään, että mitä tuolta taustalta kuuluu, kenenkä iäni, niin no niihin lasten iäni ja nimenomaan. Että kai tuonne tässä vaiheessa jokkaisen luulisi sen tietävän. Jotkut kahtoo videota silloin tällöin tai näin, niin sieltä jää välistä sitten. Niin. Tai kaikki anneta juokkaa, että siellä on muitakin lapsia. Että. Joku kaasukko se tiellä. Joo. Just on käyty pesuulla. Kylyvyssä. Niin, kylläpä tuti maistuu. Tuukkakin on ihan pörsä vielä. Kammattaako me tukka sulta? Kammattaako? Pesuitelilta on tukka vähän pörsä, niin kammattapa tukka sulta noin. Noin se. Isi kampoo tukaa sulta. Ootko herrasmies? Oikein tämmönen oma mukava pehme. Oho! Oho! Nyt tuli jostain nokkapölyä. Oikein tämmönen oma pehmeä harja. Vaavojen harja. Taisi tulla sinä äättispakkaksa mukana. Joo, uutena vuotena on sitten raketinammunnasta tullut video ja Tinojakin varmaan sitten Tinan vallasta, kun sitten pikku Tinaat siinä ja katsotte, että minkälaisia Tina-juttuja siltä tullut. Joo, eipä tässä tämän kummasempi. Ihan perusarkea, että 3 vuotta sitten, kun aloittiin YouTube-ettämisen, niin eipä sitä silloin olisi uskonut, että siellä 3-4 vuotta eteenpäin, niin siellä on arki vähän tällä muuttunut. Arki on vähän niin kuin muuttunut erilaiseksi.